大家好，欢迎来 Helsinki 大学。Mä oon Emilia ja mä opiskelen kiinan kieltä. Mä aloitin kiinan kielen opiskelun, koska alun perin olin tykästynyt siihen, miltä se kuulostaa, ja sitten opiskelujen myötä on vaan enemmän ja enemmän ymmärtänyt, miten tärkeä kieli se on ihan maailmanlaajuisesti nykypäivänä. Tulevaisuudessa mä toivon työskenteleväni tavalla tai toisella kiinalaisen elokuvan parissa